Mä olen rasisti. Jokainen maahanmuuttaja, joka Suomeen tulee, pitää tappaa. Se on suomalainen linja. Tänään on tilipäivä! Hyvät ystävät! Tämä homorummutus vei minut aikanaan sitten Irlantiin ja Irlannissa sain voimakkaan homoliittokokemuksen kokea kesällä 1987 ja se oli menoa ja vieläkin mennään. Meidän pitää säädellä kuoliaaksi pienyrittäjiä, yksinyrittäjiä, koska minä hyväksyn sen, että konkurssissa menee tulevaisuus. Avioliitto on miehen ja lapsen liitto. Perhe on se linnake, joka pitää murtaa. Kaikki saavat rakastaa ketä haluavat. Me emme tarvitse suojaikärajaa.